Ja niin se vaan adventtiaika kuluu ja joulu lähestyy. Ja kuten pojat tässä jo malttamattomana olette odotelleet, niin tänään on se päivä, kun saadaan leipoa piparkakkuja. Mutta ennen kuin pääsette leipomaan, niin käyppä Joonatan sytyttämässä toinen kynttilä, koska on toinen adventti. Joo. Piparin leipomiseenhan tarvitaan muotteja. Joo, todellakin. Sulla on muotit siellä kasassa. Näytäpäs minkälaisia muotteja. Sydän. Enkeli. Kuusi, se on vaan väärinpäin. Tää on varmaan Pupujussi. Ja toi jo Heppa. Milläs muotilla sä haluat, Oliver, alkaa nyt painelemaan? Joo. Ja milläs muotilla Joonatan? Mä haluun, niin tää on nyt hirveän vaikea päätös. Mä otan tän hevosen ihan ekaksi. Ja sä voit, Oliver, kaulia siitä ensin. Noin, siitä tuli hyvä ja sit voit alkaa painelemaan. Mä otan tästä mahdollisimman reunasta. No mut sehän on just hyvä, niin sitten on enemmän tilaa. Tää on kyllä yksi joulun ajan parhaimpia juttuja, kun sanoisiko tää on semmonen herkullinen juttu. Välillä tuntuu, että haluais vaan syödä sen taikinan eikä leipoa niitä pipareita No itse asiassa ollenkaan. mun mielestä kans niinku tää taikina on kaikkein parasta. Onhan tää niin herkkua. Eikö ookin, pojat, herkullinen tapa valmistautua jouluun leipoa joulupipareita? Mutta se ei kyllä ole kaikki, mitä joulua ennen tarvitsee tehdä. Mitäs muuta? Voi tehdä lahjoja toiselle jo valmiiksi. Joo. Tuleeko Joonatanille jotain mieleen? No, voidaan hakea joulukuusi sisälle ja Mistä se voi koristella hakea? se. Se voi niin kuin ihan metsästä, jostain luvallisesti, tai sitten se voi ostaa jostakin. Esimerkiksi kaupasta, joka on teko. Niin, voi Vaikka olla. valkoinen tai olisiko punasta. Niin, ja sitten on yksi semmoinen valmistautumisjuttu, mikä ei ehkä ole kaikkein hauskimpia, mutta Siivoaminen. niin justiinsa. Ja sitten joskus, että jos aiot viettää joulusi kaapissa, niin siivoa kaappisi. Tarkoittaa sitä, että monesti jouluna sit siivotaan kaikki paikat tosi tarkasti. Minkälaisia asioita te, pojat, odotatte joululta? No niin, kerro. Lahjoja, Mikäs olisi kaikkein paras lahja, minkä tänä jouluna voisi saada? Lego. Entäs Joonatan? Ja mä odotan joululta ehkä niin kuin yhdessäoloa ja sellaista aika paljon yhdessä vietettyä aikaa. Monesti on kaikkina muina vuoden aikoina niin kiire, ettei välttämättä perheetkään ehdi olemaan riittävästi tai ainakaan niin paljon yhdessä kuin haluttaisiin, niin jouluna siihen tulee sitten hyvä mahdollisuus. Se on ihan totta. Mutta Oliver, muutamat hahmot makailee tuossa pöydällä ja ne pitäisi nyt saada kyllä tuonne seimirakennelmaan. Niin voisitko sä varmaan laittaa? noi, mitkä on tossa 4. Niin. Varmaan nekin. Mikäs se on muuten, minkä sä nyt sinne laitoit? Jeesus. Joo, ja missä se Jeesus-lapsi nukkuu? Seimi. Kyllä. Ensimmäinen seimi-rakennelma satojen vuosien takaa Italiasta.
Ja siinä seimirakennelmassa oli ihan oikeita eläimiä. Ketkä se olikaan Joonatan nuo Jeesuslapsen vanhemmat? Maria ja Joosef. Ja siellä ne nyt on eläinten kanssa samassa tallissa ja Jeesuslapsi nukkuu siellä seimessä. Kiitos Oliver. Ja tapahtui niinä päivinä, että keisari Augustukselta kävi käsky, että kaikki maailma oli verolle pantava. Tämä verollepano oli ensimmäinen ja tapahtui Kyreniuksen ollessa Syyrian maaherrana. Ja kaikki menivät verolle pantaviksi kukin omaan kaupunkiinsa. Niin Joosefkin lähti Galileasta Nasaretin kaupungista ylös Juudeaan, Daavidin kaupunkiin, jonka nimi on Betlehem, hän kun oli Daavidin huonetta ja sukua. Verolle pantavaksi Marian kihlottunsa kanssa, joka oli raskaana. Niin tapahtui heidän siellä ollessaan, että Marian synnyttämisen aika tuli. Ja hän synnytti pojan, esikoisensa ja kapaloi hänet ja pani hänet seimeen, koska heille ei ollut sijaa majatalossa. Ja juuri tuon verollepanon takia ihmiset oli niin sankoin joukoin liikkeellä, että kaikki majatalot oli ihan täynnä ja vaikka synnyttämisen aika oli tullut, niin silti ei löytynyt sijaa mistään sen aikaisesta hotellista, vaan sitten talliin päätyivät Joosef ja Maria sinne eläinten luokse. Kiitos rakas taivallinen Isä joulusta ja kaikesta siitä kivasta, mikä liittyy joulun odotukseen. Kiitos sinusta, joka olet joulun tärkein, suurin ja kallisarvoisin lahja. Jeesuksen nimessä. Aamen.